Brady Christopher, joka peittää seuraavaksi omaa kakkosketjuaan sisään. Siinä Joakim Kemel, Antti Kalapudas ja Jerry Turkulainen pelaamassa. Pelikas riistämässä kiekkoa, kakkonen pääsee vielä paikkaamaan. Pelikassilla on myös oma kakkosketjussa kaukalossa. Elikkä, ja samalla jo Turkulainen tulee maali edustalle, jopa sattuu ja tapahtuu vähän. Molemmissa päissä pelin alkupuolella ei ole maali, vaikka Jyppi vähän tuulettaakin siellä. Tuomari levittää tilanteessa käteensä. Jarno Heikkinen siellä lähietäisyydeltä tilannetta on tuomitsemassa. Ja puhelintarkastus, videotarkastus tulee vielä tästä tilanteesta, näyttää myös Jarno Heikkinen. Tässä vielä kattokameran kautta, eli Kemel taistelemassa siinä. O'Brien laidan lähettyviltä toimittaa lätkää maalille. Ja sieltä Nikkasen jaloista. Kiekko vähän mennä häipyä tuohon ylärimaan taustalle ollessaan pystyasennossa. Ja nyt on myös näyttö tulossa. Ei maalia. Näin tuomaristo pitäytyy omassa näytössään vielä tarkastettua tilanteen videolta uudestaan. Ja tässä vielä kerran kattokameraa kautta tämä tilanne. Ei pääse ihan tähän. Taakse jättöön Tyrväinen väliin. Ja sitten lähtee Kalapudas tulemaan. Ja petaa paikan. Larmi kestää. Jerry Turkulaisella paikka. Ja vähän turhautuneelta näyttää Turkulainen. Ei pysty siitä yllättämään Larmia. Kemel iskee korkealta kiinni ja pääseekin riistämään kiekoon. Kemel yrittää siirtoa viereen. Pelikas pääsee väliin, tulee ylivoima hyökkäys. Kangasniemi syöksyy kiekon kiinni, jättää siitä vielä viereen ja menee maaliin! Menee maaliin Niklas Nordgren, maalin tekijä. Ja minkä esityön tekee Iikka Kangasniemi. Tekee kyllä sellaiset loikat siinä välissä, että alta ja pois. Ja sieltä nousee vielä jääpinnasta, kanveesista jakamaan passin ja Niklas Nordgren, 21-vuotias IFK kasvatti, jakaa Auliin kiitoksessa Iikka Kangasniemen suorituksen suuntaan ja tekee tämän kauden toisen maalinsa sitä kautta. Jyp pelaa laidan kautta Kemelille, Kemel nousee, vippaa, Larmi kestää. Siinä laidan kautta ovela avaus tuli Joakim Kemelille ja pääsi yrittämään. Ihan hyvän yrityksen saikin aikaiseksi. Valtteri Kakkonen ja Sakke Hämäläinen samalla keskialueella ottavat mittaa toisistaan ja Tyrväinen lataa lätkän reppuun. Pelikas 2-0 johtoasemaan, B-pistekaarien välissä vapaana. Antti Tyrväinen ja kiekko helähtää Jypin verkkoon ja Pelikas painelee 2-0 johtoasemaan tässä pelissä. Tyrväinen viivan kulmauksesta antaa siirron Mikko Kousalle, joka varmasti mielii myös avata pistetilissä. Siinä on paikka ja sitten on Sostakilta melkoinen venytys. Haamu hanskamaisesti tulee venäläismaalivahti tilanteeseen. Nelosketjulta vahva vaihto Pelikasilta perään näin lähelle. Pääsee maalin tekemistä tässä tilanteessa, mutta Sostakin räpyläkesi on toista mieltä. Kangasniemi pelaa Mikko Kousalle. Kousa jatkaa eteenpäin, O'Brien tulee riskillään vastaan. Ei pääse kiekkoon Haataneen. Sitten Kangasniemi antaa Alex Haataselle. Haatanen tulee, kun ratkaisu tulee! Alex Haatanen painaa kiekon pussiin ja vie pelikassi 3-0 johtoasemaan tässä pelissä. 2:54 jäljellä ottelu kolmatta erää. Sieltä pelikas pääsee ylivoimahyökkäykseen ja Tydy on viimeistely Alex Haataselta, kun pääsee iskemään. Ja iskee tämän kauden kolmannen maalissa 10. tehopisteessä. Se on tällä hetkellä kyllä ihan tolkuttoman iso. Sitten pääsee Jan Sotka nousemaan yksin Larmia vastaan. Ja vielä yrittää, onko jo kolme torjuntaa, mitkä Larmi tässäkin tilanteessa ottaa. Sotka pääsi tällä kertaa tulemaan läpi ja joo, mutta Larmi seisoo vaikka päällään tällä hetkellä pelikausmaalissa ja pitää pömpeliään puhtaana.